No niin, ja tervetuloa levyarvostelujen pariin taas. Ja jatketaan sitten seuraavalla bändillä. Kyseinen bändihän on meikäläiselle aika lailla tuntematon. Draven Age on bändi, ja levyjähän kyseinen orkka on tehnyt aika pirusti. Mulle ihan yllätys oli tämä, kun kuuntelin tai siis otin selville kyseisestä bändistä, niin onko peräti 2009 perustettu ja Englannissa, ja melodista groove metallia, metalcorea soittava pop-pumppu orkesteri, ja tämä nykylevy, onko tämä kolmas täyspitkä. Ja tämä Blood Omen on tämmöisellä kokoonpanollakin, kun no siitä ei ole kyllä mitään sanomista. Siitä ainut, joka on, niin on lead-kitaristi Andy James. Muista ei ole tietoa. Levyn kesto on 39 minuuttia, eli just rapiat semmoinen levy, mikä tosiaan pitää ollakin. Ja lähdetään nyt siitä ensimmäisestä biisistä. Tässä on 9 biisiä. Chasing of the Guard. No, se on nyt semmoinen ihan ok alku. Siis todellakin sanon sen ensinnäkin, että nyt ei olla missä. Nyt on todellakin gruuveja ja semmoista tyypillistä. Jos mä tätä bändiä vertaisin niin johonkin tiettyyn bändiin, niin Kilvitz Engle, Trivium, In Flames, Lamb of God, Soilwork, All That Remains. No siinä nyt on muutama. Devil Driver myös vähän samantyyppistä. Niin tämä Blood Omen -levy, niin ensimmäinen biisi Chasing of the Guard on ihan jees. Mutta sitten Parasite on sitten jo huomattavasti parempi, ja siinä on semmoinen groove. Tähän niin kuin Pantera tuli mieleen, en tiedä miten se on mahdollista, mutta sitten kuitenkin Pantera, Lamb of God -yhdistelmä, Serpent, Stongue, helvetin hyvä biisi, todella hyvällä lähtee. Taas tämmöistä Kilvitz Englen tapasta, All That Remainsin tapasta meininkiä. Sitten lähdetään, siis Stongue on ehdottomasti levyn paras biisi. Sitten Ensense of Times, kans ihan jees. Vähän sen ehkä jäi piippuun. Vähän tyyli Five Ted Bundy -tyyli. Sitten Nostradamus, erittäin hyvä biisi, tykkäsin helvetisti. Forgive et Forget on älyttömän hyvä biisi, sairaan hyvä. Vähän niin kuin In Flames tänä vuonna, että siinä on sitä gruea ja sitä potkua niin perkeleesti. Sitten The Journey. Journey on sitten taas tämmönen matkabiisi, eli tämmönen tosiaan vähän viisu, hitaampi biisi. Ei oikeastaan niinku sytytä, mutta sitten lähdetään War in Heaven ja Tears of Stone, niin kyllä tämä niin minulle tämä levy on kovempi kuin Five Finger Death Punchin viime vuoden levy, että tässä on todellakin gruea ja potkua. Eli no sittenhän se on tietysti tämä The Raven Egg, niin mitä tälle annetaan, niin Blood Omen saa minulta sen, no kyllä tämä niin kova levy on, että kyllä minä 4/5 annetaan. Tälle on ainoa huono biisi, tämä on semmoinen, mikä jäpi vähän piippuun, niin on ehkä tuo Essence of Time ja Chasing of Guard, ehkä ne jää, mutta muuten tämä levy on niin kuin laatukama.